Joo. 2044. Vähän tsiikailtiin noita, että miten nuo päin kannattaa laittaa ja muuta kivaa, mutta on se. Siinä alkaa olemaan aika lailla, että pitää nuo yhdet kiristyshommat laittaa tuohon vielä, mutta itikoitakin alkaa olemaan vähän. Elikkä vois esitellä vähän se, elikkä ei oo sponssattu, mutta Hennessy Hammock Deep Jungle Jeep. Elikkä paino on se 1150 grammaa, painoraja 113 kiloa ja 3 minuuttia menee. Riippuen, että mitenkä monesti laitellut näitä. Mutta tosiaan niin nämä tuli mukana. Sitten sellaiset sateenkeräimet, mitkä laitetaan tuon päätyyn. Eli vesi tulee tästä tarppia pitkin ja sitten ne menee sitten siihen suppiloon sitten, mikä menee ihan tavalliseen pulloon. Ja tosiaan tarppi tulee siihen ja sitten tässä on itsessään tämä verkko. Siinä on tuo riippumatto. Täällä on näitä kiinnikkeitä, mihin saa laitettua vaikka mitä. Sitten tuohon saa hyvin vaikka lampun tai muuta. Pussukka. Pienempi. Tähän saa vaikka hyvin kännykän tai muuta. Tähän menee hyvin tuo kirja kokeiltu on. Täälläkin on kiinnityksiä ja muuta. Sitten nämä on suojattu, että vaikka nämä on tälleen puussa kiinni ja sieltä sitten tulisi noita öttiäisiä, niin ne tosiaan niin ei tuu sitten sisälle. Ja vettä jos sataa, niin se kans ei mene tuosta. Siinä tuli sitten vielä kaiken lisäksi kaupan päälle nämä strapping systeemit, että ei vahingoita tuota kaarnaa sitten niinkään, jos pelkästään näillä laittaisi. Säästää näitä narujakin sitten. Tuollainen ihan. Ja silloin kun tuo märkänä tuo tarppi, niin se venyy sitten alaspäin. Sitten kun se kuivuu, se nousee sitten, jos on ne sydänkäräimetkin, niin ne pullot sitten kun ne täyttyy, ne painaa sitä alaspäin. Ja sellainen viritelmä. Katsotaan miten siinä saa nukuttua. Niin, sellainen siihen nukkumiseen. Että joissain merkeissä ollaan niinku banaanimuotoisena. Niin tässä, niin otetaan vähän ruskia pois. Ja itikat korvassakin. Joo, elikkä jos mä nyt saan sen oikein päin takaisin. No, niin tässä ollaan enemmän sitten, tämä on leikattu silleen, että tässä ollaan niinku vaakatasossa enemmän. Ja se on niinku sitten parempi selälle ja saa paremmin nukuttua, kun ei oo sitten sellaisessa käyrässä, että jalat on ylhäällä ja pää on ylhäällä ja kaikki veri pakkaa vartaloon sitten. Ja sitten on jaloilla kylmä ja päällä kylmä. Ja sitten kun on enemmän tasossa, niin silloin se verenkiertokin menee hyvin. Mitä itse on tuossa köllätellyt, niin on kyllä piru hyvä tuo. Saa hyvin nukutuksia sitten ainakin. En ole aina vielä ihan nukkua pystynyt vielä yötä, kun ei ole työt vähän ollut eessä, mutta päiväreissuja, niin siellä on kyllä hyvin saanut köllätelty. Ja sitten tässä Deep Jungle Jeepissä on se, että täällä on kaksoiskangas. Eli tänne saa sitten lämmöneristystä sitten. Plus sitten tää suojaa sitten hyttysen pistolta tätä altakin. Et se oli sellainen hieno, mikä huomattiin sitten oikeastaan vasta, kun oltiin saatu nämä. Ja siinä on mietitty sitäkin sitten, että kun tuolla viidakossa voi olla sitten niitä öttimöttiäisiä ja muuta, mitkä pistää sitten, niin ne ei pistä tuon ohuekaakaan läpi sitten. Täällä Suomessahan näitä itikoita riittää. Mutta tosiaan sellainen viritys tällä kertaa. Kokemustahan tässä tulee koko ajan lisää, mutta katsotaan mitenkä. Tällä puolella ei tule niin paljon.
niin paljon, sen takia täällä vähän enemmän itikota kuin tuolla. Tuolla on tuo Hautakoistissa siis olla, niin tosiaan niin tuolla päin on sitten tulipaikka, niin siellä ei kyllä itikota oo, mutta tuossa on tuo metsänvartijan kämppä. Sellaista. Katsotaan millainen yö tulee. Kohta saunat on tosiaan, niin katsotaan jos päivitellään vielä lisää.